Wienin valssi, Dance Team Tampere. Ja saat mielikuva, mitä tuolla lattialla tapahtuu, niin Wienin valssissa on 60 tahtia minuutissa. Ja jokaisessa tahdissa on 3 istua. Eli laskette, kuinka monta askelta otetaan minuutissa. Niin 3 kertaa 60. Se on melkein lailla juoksemista tuolla lattialla. Normaalisti nämä kilpailussa, kun osallistetaan, niin se musiikkikappale kestää 1,5 minuuttia. Sitä ei tiedetä etukäteen muuta kuin se, että minkä tyylinen se musiikki on. Ja sitten siellä se jaksaa ja hymyillä sitten se koko ajan. Että kuntoilulla on ihan okei, seuraavaksi on Foxi ja saatte vähän konseptista nähtävyyttä tällä kertaa. Mediat saadaan paikan päälle. Vielä quicksteppiä, eli siis todella nopea tanssi. Anna ja Markus, avaako Keijäsen ja lähtien mukaan? Toinen Foxi vielä, okei, Keijäsen ja Alainen. Mikäs se ensimmäinen Foxi sitten on? Meillähän on. Ai, mä katon meni ohitte. Mä en tunnistanut tuosta pyörätuolista. Mun mielestä on kyllä. Otan tästä aina, kun pistän tuonne. Oho, tää on